Today lesson airport and departure. Airport. Lentokenttä. Flight. Lento. Ticket. Lippu. Flight number. Lennon numero. Boarding gate. Nousuportti. Boarding pass. Maihin nousukortti. I would like a window seat. Haluaisin ikkunapaikan. Why has the plane been delayed? Miksi kone on viivästynyt? Arrival. Saapuminen. Departure. Lähtö. Terminal building. Terminaalirakennus. I am looking for Terminal A. Etsin terminaalia A. Terminal B is for international flights. Terminaali B on kansainvälisten lentojen. What terminal do you need? Mitä terminaalia tarvitset? Duty free. Tullivapaa. Moving walkway. Liikkuva kävelytie. Hei hei,